Nythän se tässä sopan keitti. Rupesin tässä tekemään tämmöstä keittoa. Oikeastaan nakkikeittoa tästä tulee, kun ei ole mitään muuta nyt tässä tänään, mitä voisi tehdä. Sitten huomasin, että no eihän mulla ollut yhtään noita lihaliemikuutioita. Ne oli kaikki loppu. Mun täytyy lähteä hakemaan nyt sitten ja jättää tää tähän. Ja mulla ei ollut yhtään tätä tomato pastea. Nyt siinä on 2 kannua sitä. Nyt me voidaan jatkaa tässä. 2 lihaliemikuutiota tänne. Eiköhän se siitä hyvä tuu. Joo, tämmönen nakkikeitto tänään. Siellä vähän suhisee tuo ilmastointi ja tämä levy tässä vähän nyt pitää ääntä, kun se oli vähän märkä, kun mä pyyhin sitä, mutta ei se mitään haittaa. Joo, pari tämmöistä lihaliemikuutiota sinne. Vähän murennetaan niitä tolleen, kyllä ne sinne sekoo. Mitäs mulla sitten piti sinne vielä laittaa? Piti laittaa sinne vähän suolaa. Noissahan on paljon suolaa noissa lihaliemikuutioissa. Miksei tuolta tuu mitään? Tulee, mutta huonosti. Ei kyllä se oikein pää on. Niin se on 2, tulee semmonen 900, mitä se on? Mitähän tossa nyt sanoisin, on suolaa. 950-60 milligrammaa. 2 palassa, niin siinä ei paljon tarvitse tuota suolaa laittaa, mutta annan jonkun verran siihen, eihän se mitään haittaa. Pippureita, mulla olisi koko pippureita, mutta mä jauhan ne, mikä täällä näitä, niin sitten ei tuu suuhun semmosia isoja palloja. Paljon siihen pippuria. Tämmönen pippurimylly on kyllä kätevä. No, tänne olisi kyllä voinut laittaa vähän myöhemminkin, mutta ei se mitään. Nakkeja mä en vielä laita tässä vaiheessa, mä laitan ne sitten vasta. Sitten myöhemmin, siinä viimeinen 10 minuuttia. Tämähän ei ota kauaa, tää on semmonen parinkymmenen minuutin homma, niin tää on valmis. Ne perunanpalat on niin pieniä ja aukastaan täältä tämä tomaatti. Tämmöstä tomato paste, mitä lienee. Tuommoista. Sinne niin, se antaa hyvää väriä ja makua siihen. Sitä on laitettu ennenkin. Niin. Noi. Toi tonne purkki pois. Siellä on porkkanat, sipulit, kaikki nytteni. Ei mulla oikeastaan mitään muuta sinne oo, muuta kuin sit nakit lisätään myöhemmin. Noin, nyt se saa jäädä tähän kiehumaan. Pannaan vähän kansi siihen päälle. Tästä tuleekin hyvät sopat tänään. Noin, se siitä lähtee. Joo, annetaan se nyt siinä kiehua ja sitten jatketaan. Nyt se rupee oleen sit sen verran tässä kiehunut, et voidaan laittaa noin nakit sinne sekaan. Yksi tämmönen paketti riittää, mä luulen. Mä otin tän, oliks se aamulla sulamaan, niin 12 nakkia. Tää on melkein nyt sula. Eikä se ole väliä, vaikkei ne olisi ihan sulaneita, mut tästä palotellaan tommonen, otetaan tuolta puolet ensin tohon. Missäs mun kiinalainen veitsi on? Kaikki siihen riviin meette noin nätisti silleen. Ja sitten siitä tehdään tämmösiä kivoja pieniä paloja. Ja se on, ei tarvi olla siellä kuin ehkä muutama sen verran, että ne lämpenee. Jos ne kiehuu siellä liian kauan, että se silleen tulee semmosia vetisiä. Ja noin, siinä on nyt ensimmäiset 6 saa mennä sinne. Pistetään ne käsin nyt tästä, ei tässä niin paljon niitä oo. Eiköhän noi riitä. Mä luulen jo, että nää on ihan... Ei sinne varmaan enempää tarvi kuin nämä. Kyllähän mulla tuolla olisi vielä pari pakettia niitä jäljellä, mutta 12 nakkia. Mä en muista paljon, mä panin sinne perunoita, mutta aika paljon. Noin, nyt siellä on nakit ja nyt annetaan ne vähän aikaa kiehua ja lauantain ruoka on valmis. Pitäisikö sitä vähän tässä sekoittaa näin? Kyllä nyt on kuulkaa semmoset herkut tässä. Nyt on Fixetin keittiö yllättänyt itsensä. Vaikka ei tässä nyt mitään hirveitä mausteita eikä kaikkea maailman muuta tavaraa ole, mutta
yksinkertaisuus on ruoantelossa aina valttia. Et ei liian monilla mausteilla pilata ruokaa. Noin. Jätetään. Se olisi sitten valmista. Ei mitään muuta kuin nyt päästään syömään. Ja kylläpä tuli hyvän näköistä. Nämä perunat muuten, mitä mä ostin, nämä on semmosia aika hirveän jauhosia. Ei se mitään haittaa. Ne on kyllä hyvän makuisia. En tiedä, mihin jauhoperunat olisi parhaita, mihin tarkoitukseen. Mä en ole mikään peruna-asiantuntija, mutta... Noin. Vähän sitä lientä sinne kanssa tossa, kun se on sitten niin hyvää. Tommonen nakkikeitto tuli tänään tehtyä. Se saa jäädä tuohon vielä hautumaan. Ja täällä on vielä pikkusen tätä ruisleipää. Eli se on ruisleipä, joka miehen tiellä pitää. Katsotaan, jos täältä saataisiin tämmönen. Ruisleivän pala ilman voita tietenkin. Voilla emme pilaa leipiä. Ruisleipä ja sitten juomaks. Kylmä Club Soda jääkaapista. Mulla on muuten vielä muutamia noita jäljellä. Ei ole kaikki mennyt. Siinä on Club Soda, ruisleipä. Tuohon tarvii vielä lusikka ottaa tähän soppaan. Tommonen. Se olisi sitten siinä. Ei sen enempää sitten tänä lauantaina.